Tämä tarkoittaa sitä, että me emme itse asiassa ole tässä jonkun tavaran tuottamisen bisneksessä, me ollaan viime kädessä tapojen muuttamisen bisneksessä. Puhuttiin me sitten niistä tavoista, mitä yksittäinen kuluttaja tekee, mitä Ilana tässä loistavasti kuvasi, mutta me ollaan myöskin tapojen muuttamisbisneksessä siinä, mihin yritykset investoi. Talous ei ole kauhean vaikea asia. Jos me ollaan tässä pieni yhteiskunta ja me oltaisiin kutistettu globaali populaatio tähän saliin, niin talous on yhtä kuin meidän kaikkien yhteen tekemät osto- ja investointipäätökset, eikö totta? Ja tämä kiertotalouskäännös, vaikka ajatellaan sen olevan tämmöinen kulmikas kuperkeikka, niin se ei kumminkaan välttämättä sen kulmikkaampi, jos kaikki rupeaa tekemään asioita samaan suuntaan. Että investoidaan kiertotalousperiaattein ja tehdään ostopäätöksiä kiertotalousperiaatteesta lähtöisin. Eli tässä on valtavan hieno muutoksen mahdollisuus ja varmasti teistä aika moni on itse asiassa pulloja palauttanut joskus. Mä uskon, että oikeastaan kaikki. Ja miksi mä sanon tämän, niin mä sanon sen takia, että pullojen palautuksessa on tämä markkinan käyttäytyminen ja markkinan rakenne on vuosikymmenien saatossa saatu synkronoitua keskenään. Meillä on panttijärjestelmä, lainsäätäjä on sallinut sen, vähittäiskauppa on investoinut näihin pullonpalautusautomaatteihin, sinne on tullut yksityistä rahaa, on saatu tämä infrastruktuuri kuntoon ja sitten pullojen valmistajat on myöskin laittanut ne pantit niihin kiinni ja sitten meillä kaikilla on omat tapamme ja rutiinimme niiden pullojen palauttamiseen. Mulla on ainakin sellainen pieni koppa kotona ja kun tulee täyteen, niin mä vien sen kauppaan. Mikä tässä on merkityksellistä on se, että Suomessa on 95% pullonpalautusaste. Eli me on saatu aivan valtava hieno muutos aikaiseksi yhdessä kategoriassa sillä, että markkinan rakenne ja markkinan käyttäytyminen on saatu linjaan keskenään. Herää kysymys, miksi me emme tee tätä kaikkiin muihin kategorioihin? Se on täysin mahdollista. Ja siihen kätkeytyy merkittävä mahdollisuus myös sen takia, että me tiedetään esimerkiksi vaatteista se, että jos me saadaan vaatteiden käyttökerrat kaksinkertaistettua, niin tämän toimialan, mikä aiheuttaa siis 10% globaalista hiilijalanjäljestä, niin ne päästöt tippuu 44%. Eli sillä käyttäytymisellä on valtavan iso vaikutus siihen kestävyysmuutokseen ja nimenomaan kuluttajatasolla.